Nyt lähdetään ajamaan mopoilla Nuorgamista Hankoon. Eeppinen moposeikkailu tulossa. Niin tässä on aivan jäätävää pajoitusta, että nää saadaan katulailiseksi ja kestäviksi, että näitä voi nyt lähteä ajamaan. Skillsit näissä mopojen laittamisissa on pikkasen vajaavaiset, joten kutsuin tänne Timon avuksi. Pitäis tietää, että miten siis nää liittyy toisissa. Mä osaan. Olen yrittänyt saada tätä pulttia irti, minkä tän laitoin, mutta ei ole niin justiisa. Mehän ostettiin tähän mankiin Vandalta suoraan ihan bränik koneen. Ja ne piti vaihtaa tähän mankiin vaan niin koneen ja hirveen. Tästä tää homma lähtee. Se melkein lähtee. Mekaanikko. Tästä tulee pitkä reisi.